terve vaan kaikille. Eli tulen siis sieltä Forssan seudulta ja on ehkäisevän päihdetyön koordinaattorina siinä. Ja nyt sitten sieltä ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta sitten tuon sitä tietoa siitä, että mitä se on. Ja lähinnä kerron tällä kertaa näistä anniskelu- ja tarjontatyöryhmistä. Eli mitä ne on sitten ne semmoiset käytännön toimet, että mitä konkreettisesti sitten niin kuin ollaan tehty ja mitä on saavutettu ja mikä sen niin kuin toiminnan tavoitteena on ja siellä taustalla. Että jos halutaan melua vähentää terasseilla, niin kyllä se on ehkä semmoinen päihdetyön näkökulmasta muutakin kuin vaan se melun vähentäminen, mutta se on se keino toteuttaa sitä tietyllä tavalla sitä yhteisövaikuttamista ja saada sitten ihmisiä muuttaa omaa käyttäytymistään. Mutta se, että meillä Forssan seudulla päädyttiin, että meillä lähdettiin kokeilemaan silloin Irja Haaljoen niin kuin avustuksella niin sitä tarjontatyöryhmätyöskentelyä, että Irja auttoi meitä kokoamaan niitä toimijoita siinä ja sitten tämmöinen järjestäytymiskokous pidettiin silloin 2011 ja sitten sen jälkeen ruvettiin sitten, kun Irjan avustuksella sitä tehtiin, niin sitten omana toimintana jatkamaan ja siitä asti. Ja meillä aika pien tuli sitten semmoinen niin kuin keskustelu siihen, että jotenkin se meidän niin kuin anniskelupuolen yrittäjät ei kokenut, että se yhteistyöskentely vähittäismyynnin kanssa olisi niin kuin enemmän niin kuin heitä palvelevaa ja he olisi toivonut, kun Riku-Matti taas tuo sitä viestiä aina meiltä, että on kiva tavata, kun meillä on niin kuin ravintoloissa on niin kuin yrittäjävetoset, eli meillä ei ole semmoisia isoja ketjuravintoloita, vaan hän tapaa niin kuin niitä, ketkä sitten on sitä lupaa hakenut ja päivittäin siellä ravintolassa työskentelee, niin se, että sitten päädyttiin semmoiseen ratkaisuun, että meillä ravintolapuoli kokoontuu omanansa ja sitten se vähittäismyynnin puoli omanansa. Ja tosissaan laitoin siihen vielä muistutuksena sitten se, että ketä meillä siinä on tässä ravintolapuolen työryhmässä. Eli siellä tavoitteena on se vastuullinen anniskelu ja se on se lähtökohta, mikä siinä ehkäisevässä päihdetyössäkin on ja mitä se sitten on miten ehkäisevä päihdetyö voi toimia siellä ravintolayrittäjien kanssa, että kyllähän se oli itsellekin semmoinen ihan hyppy tuntemattomaan, että kun vastassa on yrittäjyys ja heidän elinkeino, niin mikä on sitten se rooli siinä välissä sillä ehkäisevällä päihdetyöllä, mutta kyllä se on aika kivasti löytynyt ja ne yhteistyön muodot on löytynyt ja on sitä semmoista luottamusta syntynyt siihen, että ei ehkä semmoinen päihdetyön tavoitteena on niin kuin heidän elinkeinoa kaataa tai muuten vaan niin kuin tehdä yhdessä sitä, että mitä pystytään tehdä. Ja tosissaan meillä on siellä on 5 kuntaa, niin me on kaikki kutsuttu mukaan siihen 5 kunnan alueelta. Meidän työryhmän puheenjohtaja on yhden ravintolapäällikkö, niin me ollaan joka vuosi ajeltu autolla moikkaamassa kaikkia yhdessä siitä ja vähän kerrottu, ketkä ei ole ollut kokouksissa mukana, että josko he seuraavan kerran tulisi ja meillä on kokous ja muuten, tai sitten jos meillä on tämmöisiä yhteisiä toimia, niin vaikka he ei ole kokouksissa, niin olisiko he halukkaita lähdössä mukaan semmoiseen, että meillä on siellä näitä toimia, mitä on, niin esimerkiksi pikkujouluaikana on ollut nyt useampana vuonna semmoinen, että olisi tämmöistä niin kuin joulun tähti älä sammu -tyyppistä, että ihmiset kiinnittäisi niin kuin omaehtoisesti siellä ravintolan sisällä huomiota siihen, että kuinka paljon he käyttää alkoholia. Ja sitten taas se, että myöskin se, että sille ravintolayrittäjälle, että mikä on selvästi päihtynyt. Et jos tulee tarkastus, niin heillä on yhteinen kieli siitä, että mikä on selvästi päihtynyt. Et miten niin kuin tarkastaja sitä tulkitsee ja miten ravintolayrittäjä tulkitsee. Ja myöskin sitten niitä anniskeluun liittyviä asioita on siinä sitten puhuttu etukäteen. Sitten meillä on ollut tämmöinen vastuullisen juhlian ammattitutkinto, mikä tuli siitä, että meillä selvitettiin seutukunnalla vähän sitä, että kun tuli tämä tieto tästä ravintoloiden sulkemisajasta ja siitä, että siellä niin kuin poliisilla hälytykset lisääntyy ja tulee kotihälytyksiä ja muita. Ja sitten me mietittiin, että onko se ongelma meillä, että kun meidän yrittäjät sanoivat, että ei jotenkin heidän mielestä se on näin. Ja sitten selvitettiin poliisilta ja meillä se ei näyttäydy niin kuin se, mitä on esimerkiksi jossain Helsingissä tai muualla. Et meillä se näyttäytyy semmoisena kysymyksenä, että meillä oli paljon kotihälytyksiä, perheväkivaltaa ja ne oli lisääntymässä. Niin sitten me mietittiin meidän ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta on se, että me saataisiin ihmiset vähentämään sitä alkoholin kulutusta ja sitä kokonaiskulutusta seudulla pystyttäisiin vähentämään. Ja sitten taas ravintolat totesivat, että heille tullaan niin myöhään, että heille tullaan kauhean niin kuin päihtyneinä. Eli ne promillet on aika korkeat. Ja Riku-Matilla oli sama havainto, että meidän seudulla oli vähän semmoista, että siellä ollaan niin kuin enemmän päihtyneinä ja,
Ja meidän taksiyrittäjien kanssa tehtiin toimia niin, että takseissa ei käytetä alkoholia. He sai menee sen koko Kanta-Hämeen alueelle. Eli meillä oli tämmöinen tölkitön taksi ja pulloton pirssi. Et kun tullaan sieltä yli 20 kilometrin päästä, niin viimeiset vedetään siinä taksin ovella ja just päästään ravintolaan sisälle. Ja sitten hetken kuluttua onkin tilanne, että ei pystyttäkään enää anniskelemaan, että joudutaan poistamaan. Et on, ja siinä niinku yrittäjät ja taksiautoilijat myös niinku yhdessä mietti sitä, että mikä velvollisuus on taksilla tuoda ravintolaan kotota liikaa alkoholia käyttänyt, että voiko taksi sanoa, että sä et pääse sinne sisälle, että mä en ota sua kyytiin, tai nämä toimijat yhdessä niin kuin mietti niitä keinoja, että miten he voisivat niin osaltaansa kaikki vaikuttaa siihen. Sitten tosissaan tarkoituksena oli se, että käy useammassa paikassa, ja ravintolayrittäjät antoi sitten lahjakortteja tai saunatiloja tai muita sitten, että sitten oli tämmöinen arvonta, eli tämmöinen passityyppinen, eli lähde aikaisemmin kotota, äläkä juo kotona niin paljon, eli ei oltaisi niin päihtyneitä tulles ravintolaan. Sitten, sitten terassikausi oli meillä samantyyppinen, että siinä oli ollut muutama huono kesä terasseilla, ja sitten ne pulmat oli ehkä enemmän siellä melun puolella, ja sitten myös siellä, että jotenkin niitä alkoholittomia juomia ei aina ole tarjolla näkyvästi tai muuten, niin sitten yhteistuumin niin kuin siihen, että miten sitten terasseilla tehtiin, he itse rakensi niitä käyttäytymissääntöjä, ja sitten me tehtiin semmoiset laminoidut kortit terassipöytiin, että miten on syytä, että ne oli semmoisia vähän hauskaasti ehkä kirjoitettu, että jätä karaoke-laulamiset kotiin ja sen tyyppiset, että huomioi niin kuin muut ravintolassa tai terassilla olijat. Ja sitten meillä on ollut tämmöisiä niin kuin ravintolan omaa valvontaa liittyviä valtakunnallisia tuollut sieltä pakkatoiminnan myötä, eli tämmöinen vastuullinen anniskelu. Eli he kirjaa sitä ilmiötä, mikä siellä on, että kuinka monta kertaa on kielletty anniskelemasta päihtyneille, tai onko alaikäisiä yrittänyt ravintolaan, tai sen tyyppisiä. Näitä on toteutettu sitten yhdessä. Mutta ehkä se tärkein on se, että jotenkin se semmoinen myös sillä niin kuin ravintolayrittäjällä ja valvontaviranomaisella, niin poliisi kuin terveystarkastaja tai alkoholitarkastaja, niin on se semmoinen neuvonpito, että miten niin kuin asioita tulkitaan, että nähdäänkö ne asiat samalla tavalla. Ja sitten sitä kautta he on päässyt niin kuin hyvään keskusteluun siitä, että meillä esimerkiksi yhdessä kohti oli niin kuin suuri pulma siinä, että mikä nyt ei liity siis välttämättä suoranaisesti meihin, mutta siis tämmöiset niin kuin pimeät taksit. Tietenkin se liittyy poliisin valvontaan, mutta muuten se, että siinä alkoi tulla semmoista, että taksit ei tullutkaan enää ravintolaan hakeen asiakkaita, kun heillä oli jotenkin sen tyyppistä keskustelua ollut siellä taksiautolle, että tietyt ravintolat suosii niin kuin niitä, ja todella se ei ollut kysymys siitä. Ja sitä myöten saatiin sitten esimerkiksi taksitolppa lähemmäksi sitä ravintolaa, että niitä pimeitä takseja ei olisi siinä. Ja poliisin puolelta siellä oli tämmöinen valvonta, kampanja meneillään, missä yritettiin niin kuin siihen puuttua, mutta se todentaminen, mikä on se, että niin kuin se keskustelu käydään, että mitä kukakin voi tehdä asialle. Et ei, vaikka haluttaisiin niin kuin vähentää sitä, niin ei kai aina voi, niin kuin, vaikka mitä yritettäisiin, niin kitkeä jotain ilmiöä pois sieltä. Mutta se on tällä hetkellä sit siinä, että meillä tosissaan meillä on paikallistaksin edustus ja sitten meillä on Kanta-Hämeen aluetaksin edustus ja sitten meillä on niinku taksitarkastajat. Meillä on niinku kolme taksin edustajaa siellä. Et meillä on aika tämmöinen iso se, mutta ei aina tietenkään ole paikalla. Ja se niin kuin Riku-Matti sanoi, että meillä on sieltä ammatilliselta oppilaitokselta se opettaja siellä, niin se palaute, mikä tulee niinku niille yrittäjille sieltä opettajan kautta, mitä opiskelijat kertoo, että koulussa opetetaan tiettyä asiaa, kuinka lakia noudatetaan, mutta sitten se voi ollakin vähän erilaista siellä käytännön arjessa, että miten sitten toimitaan, niin sitten niitä asioita sitten siellä. Sitten toisena esimerkkinä siitä yhteistyöstä niin on se, että on tämä tämmöinen, meillä puhutaan tarjontatyöryhmästä, eli tässä on sitten se kaupan puoli, ja sitten tässä meillä on niin kuin se vartiointiliike on yhtenä isona toimijana, eli Securitas on siellä meidän työryhmässä ja sitten sitä kaupan edustaja on puheenjohtajana ja mä itse toimin näissä molemmissa työryhmissä niin kuin sihteerinä ja sitten niiden lähinnä kokoon kutsujaksi, mutta siis se, että se tulee se vetovastuu sieltä, niin se, että meillä on ollut kaupan kanssa ikärajavalvontaa, eli heillä jälleen se oma valvonnan tehostaminen ja sitten se, että mitä se sitten pitää sisällänsä. Poliisi on tarjoutunut kouluttaa henkilöstöä, että kuinka oikeasti ne paperit tarkastetaan
ja esimerkiksi mitä ilmiöitä on liikkeellä, tai sitten niin, että kun meillä on siellä tosissaan se ankkuripoliisi, ketä tekee työtä nuorten kanssa, niin hän voi sitten ajella tuonne johonkin kaupan pihaan ja käydä kertomassa, että nyt tulee vähän viestiä, että teillä olisi hyvä vaikka vähän tiukentaa ikärajavalvontaa, että nuoret saa ostaa, että se on myös semmoinen, että hän pystyy mennä sinne paikan päälle sit ja kertoa siitä, että mitä heidän kaupasta kerrotaan. Tai sitten se, että jos kuullaan sitä, että jotain nuoria alkoholin välittämisestä, niin sitten poliisi kutsuu semmoiseen neuvonpitoon tämän nuoren ja kysyy, että kun tämmöistä tulee, että ymmärrät hänen, mitkä riskit, ja jos sä jatkat toimintaa, niin on tässä, että se on ollut hyväksi siinä meillä. Sitten se, että me ollaan tehty näitä alkoholin ostokokeita, mistä sitten tietenkin niin kuin sitä meidän seudun ilmiötä pystytään tarkastella, että miten se ikärajavalvonta toteutuu ja se, että kaupat on sitten saaneet ne oman liikkeensä tiedot siitä, että mikä se on. Ja en tiedä, onko hyvä vai huono, mutta siis se, että kun meillä se viimeisimmässä ostokokeessa muutama vuosi sitten, niin siellä ei ollut mitään semmoista selvää, että jossain olisi kysytty, vaan vähän niin kuin joka paikassa kävi niin, että ikärajavalvonnan tehostaminen on tärkeää, ja yleensä alkohan on näistä suoriutunut hyvin, mutta tässäkin oli sit kuitenkin se, että he tuli osallistua mukaan keskusteluun. Että siellä oli tämän tyyppistä, ja oppilaitosyhteistyönä tehtiin tämä viimeisin sitten, eli siellä oli noi ammatillisen oppilaitoksen opiskelijat meidän kumppaneina ja sen tyyppinen. Ja tosissaan meillä sitten niinku meidän usein on kaupan kanssa on niitä semmoisia ajankohtia tai semmoisia mietitty, mitkä mihin otettu ne vuoden painopisteet, niin on vapun seutu ja koulun päättymisajankohta ja koulun alkamisajankohta ja semmoiset, mitkä yleisesti on semmoisia niin kuin nuorten suosimia juhlia, jolloin sitä alkoholia ruvetaan niin kuin etukäteen hankkimaan, niin on selvästi tehty niin, että niillä resursseilla, joita meillä on, niin me on sitten siihen kohti pystytty niitä, että meillä nuorisotyöntekijät jalkautuu ostoskeskukseen ja sitten kauppa itse muistuttaa työntekijöitä siitä, että miten sitä ikärajavalvontaa voi tehostaa, niin se on ollut se semmoinen. Ja tietenkin sitten myös se, että se, mikä siinä hyöty on se, että jos meillä on joku semmoinen ilmiö kaupan parissa tai sitten on siellä anniskelun parissa, mikä vaatisi vähän semmoista niinku tiukennusta, niin tässä kohti niinku sit se alkoholivalvonnan yhteistyö on se, että heillä on kuitenkin myös mahdollisuus sitten niinku vähän puuttua tai olla mukana. Et jotenkin ajatellaan, että jos me oltaisiin niitä kukkahattutätejä, niin me vaan puhutaan, mutta sitten ihan oikeasti niitä välineitä on myös sitten siellä tarkastuksen puolella. Ja sanotaanko näin, että nyt kun sitä on tässä viitisen vuotta harjoiteltu ja tehty, niin en mä kyllä tätä työmallia vaihtaisi pois enää siitä ehkäisevästä päihdetyöstä, että kyllä tämä tuottaa sitä semmoista lisäarvoa, mikä on sen niin kuin perinteisen ehkäisevän päihdetyön kannalta, se, että kun tämä huomioi kaikki ikäluokat, niin lapset kuin sitten aikuiset ja ikäihmiset, että harvoin pystytään semmoiseen suoraan työmalliin, mikä kattaisi koko väestön. Niin tämä on sitten siinä, ja päästään nopeasti toimimaan. Tämä on myös semmoinen etu siinä, että joku ilmiö, kun nousee siellä paikkakunnalla, niin tässä on niinku keinoja niinku välittömästikin monta kertaa sitten puuttua. Että näillä kokemuksilla kiitän, että sain tulla kertomaan.